Siellä on melkoisen kölläköitä veijareita. Eikö se hermostu vaan perkulla. Saattaa galeille nimittäin kiire tulla, jos nämä veijarit hermostuu täällä. Totta kai hän tässä varmaan sähkösysteemit on näissä aidoissa, mutta jos vauhdilla tuolta lähtee tulemaan, niin minä silloin nimittäin kiire tulee. Täytyy todellakin vähän varuilla olla. On kyllä melkoisia elukoita. Siellä on kanssa. Tuollahan niitä on sitten ihan enemmältikin kauempana. On kyllä kölläköitä veijareita. Hitto, kun se puskee Aato ovenkin noilla sarvilla, niin mahtaa pikkusen ehkä olla niinku vahva toi niska. Sehän nostaa Aatonkin ilmaan, niinpä mahtaa noissa sarvet Aato ovesta läpi. Kyllä. Gale on tällä hetkellä melkein yhtä kölläkässä kunnossa. On nimittäin maha niin älyttömän täynnä, että ei tarvitse kiekkoa lähteä iltapalaksi enää ostelemaan. Kyllä. Mutta minäpäs jätän tämän kölläkän veijarin tässä nyt rauhaan ja syöpöttelemään omaa iltapalaansa. Kyllä. Lähin kuviin ja tunnen miin. Sanotaanhan moi moi kölläkälle kaverille. Ja peukku ylös myöskin kölläköille kavereille.